Pakkasta on taas vihdoin täällä ja talviretkeilykausi ihan täydessä käynnissä. Mulla on aikaisemmilla talviretkillä ollut käytössä tää Primuksen Express Spider 2 kaasukeitin erillisellä kaasuletkulla ja tukevilla jaloilla. Ja tää on toiminut hyvin kyllä talvella nimenomaan sen takia, että tässä on tää esilämmityssilmukka, eli täältä kun tulee kaasua, niin sitten tässä on liekki ja sitten se liekki samalla lämmittää sen kaasun, mikä sitten tulee tonne. Eli se kaasu tulee sieltä putkesta vähän paremmin sen lämmityksen ansiosta. Mutta kuten tunnettua, niin kaasuhan ei toimi kovin hyvin tosi kylmällä. Et nyt täällä on parikymmentä astetta pakkasta ja mulla on tässä tää Jetboil ihan täys 4 vuoden ajan nestekaasu, minkä pitäisi toimia siis myös talvellakin. Mutta katsotaan mitenkä hyvin se lämmittää veden, eli mulla on litra vettä, koitetaan keittää se sitten ja katsotaan kuinka siihen menee. Ja sitten mulla on tälle kaudelle uusi hankinta, eli tää Primuksen Multifuel-kitti, millä mä pystyn muuttamaan tän Primuksen kaasukeittimen polttoainekeittimeksi. Ja polttoainehan, niin kuin nestemäinen polttoaine, palaa paljon kaasua tehokkaammin sitten kovallakin pakkasella. Ja sehän on tärkeää, että se on ihan elintärkeää, että pystyy talviretkeilessä keittämään nimenomaan vettä ja saa siitä sitten juotavaa. Mutta aloitetaan sillä, että testataan nyt, että kauanko kestää tosiaan kaasulla keittää litra vettä. Sen jälkeen mä näytän, että miten tuo Multifuel-kitti asennetaan tähän kaasukeittimeen. Ja sitten testataan, että kauanko sillä polttoaineella kestää keittää litra vettä. Ja tää kaasu on nyt tosiaan ollut pakkasessa, eli ei ole sisällä lämmitettyä kaasua, eli tulee ihan autenttiset retkiolosuhteet tässä nyt testattu. Eli ekana kierretään kaasu tuohon kiinni. Levitetään jalat. Noin. Täältä litra vettä. Kaasut tulille. Mä laitan tän keittimen nyt ihan täysille, niin katsotaan kauanko menee. Ja kansi päälle totta kai. Periaatteessa toi kaasu tulee paremmin tuolta pullosta pois, jos sen kääntää ylös alasi. Aikaa on kulunut nyt reilu 3 minuuttia. Ei vielä lähelläkään. Talvella tota kaasua tosiaan kuluu aika lailla ja joskus voi olla, että se ei niinku meinaa tulla ollenkaan sieltä pullosta ulos, jos se on yhtään vaikka tyhjentynyt tuo kanisteri. Nythän se toimii yllättävän hyvin sen takia, että se on ollut ihan täys. Mut jos se olisi vaikka puolillaan, niin voisi olla vaikeeta. Ja kyllä jos vertaa kesään, niin tuo kaasu tulee selvästi hitaammin ja liekki ei palaa läheskään niin kovasti. Ja sitten lisäksi vielä se, että täällä on 12 astetta pakkasta, niin totta kai tuo kattila on paljon kylmempi ja ilma jäähdyttää tota vettä samalla tossa, kun se keittyy. Lisäksi nämä kaasukeittimien muutossarjat ei ilmeisesti ole kovin yleisiä, tai en ole ainakaan kuullut kenenkään aikaisemmin käyttäneen niitä. Niin sikälikin mielenkiintoista nähdä, että onko tosta niinku mihinkään vai onko toi ihan turhake homma. Nyt on mennyt yli 10 minuuttia ja ei vieläkään kiehu, että kesäaikaa olisi kiehunut jo 15 minuuttia mennyt jo ja pikkuhiljaa alkaa kiehua, mutta ei ihan vielä. Nyt tulee 20 minuuttia täyteen ja no, lasketaanko tuo jo kiehumiseksi? Eikä se tullut selväksi, että siinä aika pitkään menee. Seuraavana
mä menen sisälle, näytän, että mitenkä tuo multifoil-kitti laitetaan paikalleen ja sen jälkeen testataan, että kauanko kestää bensalla keittää litra vettä. No niin, nyt on tullut sisälle tuolta ulkoa ja nyt asennetaan tää Primuksen multifoil-kitti. Ja tän kanssa tosiaan pystyy sitten käyttämään esim. Tämmöstä puhasta nelitahtibensaa tai kerosiinia tai melkein mitä vaan nestemäistä polttoainetta. Ja tosiaan tässä kitissä on mukana sitten polttoainepullo ja pumppu, millä paineistaan se pullo. Sitten tämmönen vähän isompi, aika hyvälaatuisellinen säilytyspussi, korkki tuolle pullolle, käyttöohjeet ja sitten tämmönen pikkurasia, missä on kaikki se mielenkiintoinen tavara, eli täällä on silikonirasvaa huoltoon, monitoimityökalu, joku tämmönen verkko, ilmeisesti joku suoja siihen. Joku tämmönen kiinnityskappale. Ja pari kappaletta suuttimia. Sitten katsotaan, että mitenkä nämä menee kiinni tähän kaasukeittimeen. No niin, eli ihan ensin otetaan tämä letku irti tästä ja tää lähtee ihan sormin pyörittämällä. Noin. Joo, eli tässä oli tää vanha suutin, niin se sitten otetaan tällä avaimella irti tästä, kierretään. Ja siinä on paikallaan ollut tuo 3.2, mikä on sitten kaasulle suuti. No nyt tää 2.8 tuohon paikallaan. Noin. Vähän voi kiristää tuolla avaimella. Ei liian tiukkaan kuitenkaan. Joo, eli tää keitehän pitää purkaa ihan kunnolla, eli täällä on tämmönen sokka oli tuolla välissä. Se lähtee tuolta, jonka jälkeen tästä lähtee sitten tää itse poltiosa. Sen jälkeen tää sukka menee tuohon päälle noin. Tämä voi laittaa takaisin. Noin. Sitten tää sokka takaisin paikalleen. Tässä on ihan hyvä olla jotkut pihit apuna. Noin, se on siellä. Sitten tulee tää lautanen ja tää styroksityyny. Tuolla näkyy tommoset lovet tuossa, eli mihin ne ruuvit tulee sitten. Niin ei voi mennä väärille kohin tää lautanen. Sitten kiristään tällä meisselillä. Tosiaan täällä on tää letku, mihin on nyt kierretty tää uusi suutin paikalleen. Sen pitäisi vaan napsahtaa tähän. Näin. Ja sitten kierretään sormilla tää rengas, mikä kiristää sen suuttimen sinne paikalleen. Siinä se nyt sitten on, ei se kovin kummonen työmaa loppujen lopuksi ollutkaan, kun vähän lukee ohjeita. Ja tässä tosiaan tuli tää silikonirasva mukana. Mä oletan, että se liittyy tähän pumppuun. Elikkä täällä on tää itse polttoainepumppu. Ja täällä on näitä tiivisterenkaita, niin oletan, että ne siihen liittyy. Ja sitten tää pumppu tosiaan vaan kierretään tähän. Joo, ja sitten taas kattila täyteen vettä. Mulla on nyt tämmöstä Bilteemaa
pienkonen 4-tahti bensaa. Tää pitäisi palaa puhtaammin kuin sellainen perinteinen 95 tai 98, mitä saa huoltamolta. Noin, se on kiinni. Sitten keitin tähän kiinni. Ja nythän tässä pullossa lukee on ja off. Eli silloin kun pullo on näin päin, niin se ei saa bensaa, tuo pumppu. Ja kun pullo on näin päin, niin sitten se bensapumppu, se imuputki on tuolla alhaalla, eli silloin se pystyy ottaa sitä bensaa sieltä. Seuraavana varmistaa, että tää on kiinni tää pääventtiili tuossa, jonka jälkeen aletaan pumppaamaan painetta. Bat 30 kertaa 3, 4, 5, 6. Noin. Laitetaan on asentoon. Eli nyt on pumpussa vähän painetta. Avataan tuota hanaa ihan pikkusen. Noin. Tuolta pitäisi kohta tulla vähän bensaa. Noin. Sieltä tuli bensat. No niin, ja sen jälkeen kun on pumpattu, niin sitä polttoainetta on tullut tuohon tyynylle ja sitten laitetaan siihen tyynyyn tuli. Noin. Ja sen pitäisi sitten lämmittää tuo. No niin, en saanut ihan kuvattua tuota, mutta sitten se alkaa kohottamaan pikkuhiljaa. Sitten ei muuta kuin kattila tulille ja nyt lähtee kattila tuohon ja ajastimesta aika päälle. Täytyy kyllä sanoa, että on tää aika hiljainen verrattuna esim. Niihin MSR ja muihin Primuksen keittimiin, mutta en sitten tiedä tehosta yhtään. Noniin. Kylläpä se siellä taitaa kiehua, eli katsotaan kauanko meni aikaa. Alle 8 minuuttia meni aikaa tuohon, että alkoi tuo vesi kiehumaan, mikä on aika paljon nopeampi kuin se 20 minuuttia, mitä sillä kaasulla, ja käyttää myös paljon vähemmän polttoainetta, eli halvempaa myös. Sitten kun on keittelyt keitelty, niin tehdään silleen, että kääntää tää polttoainepullo näin päin, jonka jälkeen se pumppu ei saa enää bensaa sieltä. Tän pitäisi alkaa pikkuhiljaa hiipumaan tuosta. Eli tarkoitus olisi saada tuo polttoaineputki tyhjäksi tuosta polttoaineesta, että voi sitten turvallisesti sammuttaa. Ja nyt näkee, se alkaa yskimään pikkuhiljaa. Noin. Sammu se liekki, eli sieltä putkesta loppui se polttoaine. Ja sen jälkeen vaan hanaa kiinni. Noin. Sanoisin, että erittäin onnistunut testi. Vähän oli ehkä säätämistä, että sai asennettua tuon kitin siihen paikalleen, mutta hyvä siitä tuli ja kiva lähteä sitten talviretkeilyyn ton kanssa, kun vaikuttaa hyvin luotettavalta ja tehokkaalta keittimeltä, niin saa vedet keitettyä ja lumet sulatettua sitten kylmemmilläkin pakkasilla. Mutta kiitos, jos katsoit videon ja nähdäänpä sitten seuraavassa videossa.